Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Alaskan Trucker hommeli pariin. Ja, tota niin, katsotaanpas nyt, katsotaan joku duuni täältä, mitä lähdetään ajamaan. Otetaan ensimmäisenä tosta Jopsia ja katsotaan siitä, että mitä me saatais niin kuin PH Refinery Inc. Otetaan tuota niin kuin se show Available Jobs, eikö se olisi parempi niin kuin ottaa se ja tuolla Demolition Siteilla olisi niinku chunkia, sitä saisi 5 tonnia. Sitten olisi 6 tonnia, olisi, mutta mä en tiedä saadaanko me tuota tehtyä, koska toi on required reputation. Mä en tiedä mistä mä näen sen, että onko mikä on mun reputation. Se olisi kiva, että mä näkisin sen jostain. Mistähän sen näkisi? Trucker, onko se täällä? Ah, mulla reputation on niinku, joo, okei. Mulla niinku reputation on 3. Joo, okei, selvä. Eli silloin me saadaan täältä otettua esimerkiksi tuosta 106 tonnia. Niin otetaan toi. Toi vaikuttaa hyvällä. Kuinka mä sen hyväksyn sitten? Tosta noin. Ja se pitää viedä jonnekin tonne hevon kuuseen. Ei se mitään. Me tehdään se ja otetaan me siitä, saadaan me siitä niinku chetalla. Kuinka se nyt, tuliko se tonne karttaan? Mä en oo ihan varma nyt. Joo, mene siitä ulos. Ei, älä rupee näppäilemään sitä nyt. Konehuonetta auki. No. Step down. Ja mennään tosiaan tonne hyttiin ja katsotaanpa sieltä tuleeko se. Se ei tuu meille siis vieläkään auki. So available job. Se oli tuonoon. Okei. Okay. Otetaan tämä. Miten mä saan sen niin kuin destination? Oi, nyt se näkyy tuolla vissiin. Joo, okei, nyt se näkyy. Nyt saadaan pistää tosta vehkeä käyntiin ja lähteä menemään. Mikähän täällä on muuten ukon evästilanne? No, ukko on vielä eväissä, ei mitään hätää. Päästään ihan hyvin tästä liikenteeseen. Ja seuraavasta sitten oikeelle. Ei tuu ketään tuolta. Ui saakeli. Vähän ehkä toisa. 834 siitä, että mä pikkusen vaan osun. En mä paljon osunut. Pikkusen vaan osun. Siihenhän se keikan raha sitten sulaakin. Tuolla se ihan joutavaa pieneen moiskasuun. Voi vittu. Aina tällaista säätöä. Ikuista säätöä. Ei ole edes lähellä. 55 mailia saisi ajaa, niin päästään nyt tästä vähän reilua. Reilua 5-7, ei paha ylinopeus, 5-8. Meidän pitää tänään koittaa ostaa se, itse asiassa mikä se nyt on, se workshoppi siitä. Voi vittu. No. Oikeasti ne rahat sulaa tähän. Voinko täällä saada ylinopeudesta sakkoja? Mä en tiedä vielä. Okei, mitenköhän se näkyy sitten se vaunu, mikä meidän pitää korkata perähän ja millä me sitten lähdetään ajelemaan tonne kohti määrän päätä. Ihan vähän pitää jarruttaa, ettei käy hölmösti. Mutta onhan täällä nyt hienot maisemat. Jumaliste, katsotaan ne. Ui, vittu, siinä meinas käydä temput. Elikkä meillä on 46 mailia. Ilmeisesti sinne, mistä me nyt haetaan sit toivottavasti. Mistä me haetaan se kuorma päälle.
musta jotenkin tuntuu nyt siltä, että me mennään tosi kauas. Tosi kauas niinku. Että mennäänkö me jopa sinne? Mä en enää tiedä minne me ollaan niinku menossa. Et eiköhän se... Se tuota niin meille selviä jonain kohtaa. Wow, tää kuvakulma on kyllä ihan järkyttävä. Näin, että ei oo vaunua paikalla. Niin tästä kuvakulmasta ei kyllä pysty niinku ajamaan. Pistä nyt vain vaihde päälle ja mennä. Ja kyllä se on melkein tämä se ainut kuvakulma, mistä pystyy vetämään. Mä en oikein tiedä, mistä tässä... Tässä ei vissiin näe mistään sitä, jotta... onko tää ukko väsyksissä vai ei? Jotta tässä näkyy... Eiku niin, toi energiataso kuvastaa sitä. Wow, okei. Okay. Täällä on... Jollekin käynyt todella huonosti. Pitäskää sitä auttaa. En mä vittu uskalla, kun siinä voi käydä niin, että... Mä joudun vielä maksamaan sakot, jos mä osun siihen. Okei. Okay. Tuota saa tommoset tosta CP-radiosta tilattua. Emergency fuel oli aika kallis, 1200. No, en mä tiedä tosi, jos sillä tulee tankki täyteen, niin onko se sitten kallista. Mitä helvettiä. No niin, täällä rupeaa olemaan sen näköinen paikka, jotta mä uskon, että tää voisi olla se, mistä ei, vieläkin on 12 mailia matkaa. Että ei tämäkään ole se, mihin me ollaan menossa. Anteeksi, mutta hei, hetkinen. Miksi tää on vetänyt nyt tän... Mikä tämä on? Siis miksi tää... Miksi se on vetänyt tänne niinkun... Mitä helvettiä? Hän täällä on ollut siis... Okei. Okay. Mä en oikein ymmärrä tuon tehtävien hyväksymistä ja valitsemista, että mikä toi juttu niin oikein on. Siis mä ajattelin, että mä oon mennyt ihan törkeästi ohitte jostakin. Ja niin kuin olinkin. Ihan törkeät määrät mennyt jostain ohitte. Okei. Okay. Vittuun se osu. Okei. Okay. Täällä on ilmeisesti joku toimistossa joku kesäjäbä. Elikkä se on toi, mikä me ilmeisesti tehdään. Ei, kun se oli tämä näin, tää Alpine Market, tää 5 000 homma. Okei. Okay. Mistähän mä otan sen niinku sit kyyttiin sen... Onko se niinku toi? Toi on ilmeisesti nyt se, mikä mun pitää ottaa niinku kyyttiin. Ja tuolla lähtiä menemään. Hieman vaatii kyllä totuttelua tämä, että tää on vähän niinku... Tää on vähän tällainen. Täällä on niin paljon kaikkia... Kaikkia tota niin, kohtia kautta paikkoja. Ei tämä varmasti tästä kyllä vielä peruuta. Tää varmaan... Ota nyt vittu eteenpäin sitä. Tää vaihteisto toimii kyllä vähän ajaa aika paljonkin omaa elämäänsä. Oiskaan se siinä päinkään. Ai, tohon tuli tommonen vihreä juttu. Okei, okay, mä uskon, että se on siinä. Koska se on vihreällä alueella, niin mä uskon, että se varmaan saadaan siitä kiinni. Aa! Handbrake pitää laittaa vissiin päälle, muuten se ei suostusta laittamaan. No niin, sieltä nyrkillä handbrake toimimahan.
tässä pelissä kaikki toimii nyrkeillä. Okei, sitten pannaan sitä kaapelit. Otetaan eka toi. Se tuonne. Saiskaan nää laitettua niinku päinsä. Sekaisensa. Sitten tuolta toinen soketti tonne. Okei. Sitten mä tulisin täältä pois. Se pitää kattua tuohon. Sitten laitetaan tuosta noin ja nostetaan noin. Niin sehän pitäisi olla sitten siinä. Ja sitten voitaiskin lähteä periaatteessa viemään tätä kuormaa. Mutta mihin me tää kuorma nyt viedään? Siis mitä? Full connect or unconnect? Eiks tää nyt oo unlock? Siis sehän on niinku... Pitikö tässä jotain muuta vielä säätää? Siis mähän nostin nää jalat. Ja... Eikö se pitäisi olla niinku siinä? Miten tästä tilanteesta pääsee pois? Onko se nyt? Se oli tämmönen puolikierrosta vain toi homma, niin... Okei. Nyt mua kiinnostaa sitten katsoa kartasta. Meidän pitäisi ilmeisesti tonne tää ajaa. Okei. Lähdetään ajelemaan. Päästäänkös me täältä näin jostain kiertään? Näin ja... Tosta noin. Tuolta ei tuu, eikä tuoltakaan. Okei, okay, let's go to the Alpine Marketille. Siellä on kans joku, mistä saa jotain tavaraa ehkä hakea ja ehkä viedäkin. Mut tää oli vähän tämmönen, että mitä helvettiä tässä tapahtuu. 319 mailia. Meillä meni kyllä ihan perseellensä nyt toi homma tossa, että kun ajettiin näköjään se ihan, mä en ymmärrä, mitenkä se tekikin sen waypointin sinne johonkin aivan ihme paikkaan ja sitten sinne ajellaan. Me oltais saatu sitä vierestä, me oltais varmaan jo sen kuorman kanssa oikeasti kohta perillä, mutta nyt meillä on tilanne se, että nyt... Oi jumalauta! Okei. Right on! Täällä on kova mutka. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Puhelinkin soi. Nyt ei kerki äiteen kanssa puhumaan. ei oo pitkään aikaa muuten äiteen soittanut kesken videon nauhoituksen. No, kerta se on ensimmäinen. Joo, tosiaan. Saadaan vetää tää helvetin hikistä hietotietä. Mä en tiedä oikein, mitä tuolla nyt tapahtuu. Liikennemerkkiä lentelee ja pyöriviä ajoneuvoja tulee joka paikasta vastaan. Mä laitoin sen niinku sen traffic densityn very busy, vai mikä se oli? Very busy. Kun se oli eilisessä videossa, se oli busy, niin nyt se on sitten very busy. Ja. Mut ei tää nyt mun mielestä siltikään ole niinku ton liikenteen kanssa mitään ruuhkaisia tilanteita, että saisi olla kovempikin ruuhka, mutta eipä siitäkään mitään tule, jos se kääntyy ylös tuolla katolleensa tai heittää paskarinkia risteyksessä, niin ei siinä silloin oikein, koska siinä ei ollut kyse mistään musta kuin paskaringista, siinä ei ollut Donitsin teosta todellakaan kyse, vaan siinä oli ihan rehellistä paskaringista kyse, niin ehkä sitten, jos näitä autoja vaan olisi enemmän täällä ja käytös olisi tommonen, niin se ehkä toimisi. Mitäs päästä ton ohittaa? En muuten pääse! Täällä tulee betoniauto vastaan, saatana. Siinä meni olla vähän tilanne. Olis sulannut se loppukin.
että tästä ollaan vielä voitolla tästä kuormasta. Tänään olisi tosiaan tarkoitus ostaa se workshoppi. Katso, mitä sillä workshopilla. Mä olisin voinut se tietysti ostaa äskenkin, mutta se nyt meni se workshopin osto. Osto siinä, että mä ajattelin, että lähdetään heti töihin. Ja ihmetellään sitten vasta. Oi. Pahus. Sitten tuli 300 euroa tai 400 dollarin. Jumalauta. Vahinko vaan, kun veti täydet joku nokkahan, kun se, että pikkusen ajoi sen lava-auton perään, niin taisi tulla 800. Tai 900, mikä se ensimmäinen kolari oli, vai saako niinku alennusta siitä, että kun vetää samalla keissillä muutaman kolarin, niin onko se sitten aina niinku, että hinta putoaa? Tuosta stopista. Jumalauta, kun ahtaita teitä. Okei, sitten vähän driftaa. Kyllä pidon ahteita teitä välillä. Ja sitten tulee risteykset tosi yllättäen. Din, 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 din. Täällä on ainakin maisemat saatu hienoiksi. Ei voi valittaa. On järviä ja on roskaläjiä tiellä ja kasvillisuutta ja kaikkea. Kyllä kelepaa. Voitaisiin itse asiassa niin. Kuinkahan se menee, että jos tän vehkeen hinauttaa tuolla CP:llä takaisin niin kuin workshopille, ja nyt kun sitä workshopia ei ole, niin kuinkahan se hinaushomma menee, että hinaatko se sen niin kuin johonkin, niin ne on kuule laitit on jo päällä. Nyt on valo pois. Se pitää erikseen painaa pitkät tosta. Mä en tiedä, mulla tuli yhtäkkiä mieleen, että olisiko täällä settingissä missään niinku semmoista mahdollisuutta, että saisko. Miksi DLSS on performance, koska mä haluan sen täysin pois, en mä halua käyttää mitään DLSS. Saiskahan täältä mistään niinkun... Täältä ei taida saada sillain niinkun... Niinkun... Steering wheel. Kyllä tää vissiin ratillakin pystyy pelaamaan. Mut täällä ei vissiin saa mistään tota niin, että ois saanut säädettyä tota fovia. Fovi saisi olla mun mielestä ihan simisti suurempi. Koska varsinkin tässä kun se siirtää tähän kuvakulmaan, niin on niinku tosi vaikea nähdä tota navigaattoria, koska siitä ei näy kuin tommonen osa. Onhan tossa tietysti toi minimappi tossa vasemmalla mitä voi katsoa, mutta jotenkin tykkäisin tuosta navigaattorista ehkä enemmän.
enemmän sillä, että se voisi olla niin kuin ehkäpä kivempi. No. Katsotaan. Tässä enää on 152 mailia määränpäähän. Mikäs meillä on tankissa tilanne? Oohan meillä tankkia. Suurin piirtein yksi kuudesosa vasta mennyt tankista. Nyt tulo on muuten kipiään. Oi vittu. Ei tuu. Ei ole lähelläkään. Joku vielä peliästä. Vittu taas se kolaro, että... Parson. Welcome to Parson. Eiku Baxon. Paxon. Welcome to Paxon. Okei, siellä vissiin tulee jonkinmoinen mutka tossa. Siinä voisi käydä huoltoasemallakin, mutta ei mun nyt ole mikään pakko käydä huoltoasemalla. Ei mulla oikeastaan ole mitään vajeita sen asian kanssa. Mene vain. Mä haluan nähdä, mitä sulla on siinä autossa. Sulla pyörii siinä renkaan ympärillä jotakin juttua. Siis se ei mene ennen kuin mä oon mennyt. Stoppimerkki kaatui. Jotain palikoita pyörii renkaan, takarenkaan, eturenkaan mukana. Takarenkaan, eturenkaan, renkaan mukana. Se on aika tiukka mutka. Joo, siis saahan tästä niinku sillä tästä pelistä niinku viihdettä mun mielestä niinku ihan vörtti 20 peli. Tää on ihan hauska. Vieläkin 112 mailia. Saatana kun on pitkä matka. Se on yllättävän niinku täytyy sanoa, että mä olen yllättynyt siitä, miten iso tämä on tämä mappi tässä. Tää on niinku oikeesti aika iso. Jotta niinku yhtäkkiä kun katsoo tuota mappikuvaa, että ei, tämähän on pieni paikka, mutta kyllä tää on aika saakelin iso. Iso niinku loppujen lopuksi on, jotta kyllä täällä niinku saa ajan kulumaan tässä ajellessa. Tosin vain, että aika tyhjäähän tämä on, että siis täällä on, no, en mä nyt kauheasti odota, en oo koskaan Alaskassa käynyt, mutta voisin kuvitella, että ei siellä nyt ole kioskeja 5 mailin välein. Mutta niinku sillä lailla, että yhtäkkiä tuntuu, että kartta on kyllä oikeasti aika iso. Saa kannan kulkemaan lujempaa sitten, kun laittaa sen... Siellä on se workshop ja sitten on se custom workshop. Mun mielestä se custom workshop on semmonen, että siellä saa, en mä tiedä saako siellä niinku päiviteltyä niinku, tavallaan se voimaa näihin vehkeisiin, mutta ainakin jotakin korimuutoksia siellä mun muistaakseni, tai mun tietääkseni pystyy tekemään. En oo ihan 100% varma siitäkään, mutta... Mutta voi olla, että saa. Uis! Ei, täällä oli vittu liukasta! Oh! Shit! Se ei ollutkaan tässä hiekalla nyt tota niin... Mentykää ihan tällaiseen mutkahan. Niinku, tollain niinku täysiä, you know. Vittu kun kolahti. Sehän lähti piirtämään saatana suoraan tohon kiveen. Helttikin putos. Henki vielä lähtee näissä hommissa. Tervetuloa Alaskaan. Kukaan ei löydä sua ikinä täältä, jos sä kuolet jonkin tien poskeen. Mut sitä mä odotan oikeesti, että päästään niinku siihen asti, että tulee toi talvi. Koska nyt ruvetaan olemaan niinku siinä kevään ja keskikesän niinku välillä ja. Odotan kyllä sitä, että tulee talvia, tulee niinku luultavastikin luntakin tulee ja
saadaan tänne lunta ihan pirusti, niin mä uskon, että tästä tulee aika kinkkinen ajettava. Tai mistä se tietää? Se, että olisi kiva tietää, että vaikuttaako noiden kärryjen painot niin kuin justiin, kun talvella sen varmaan paremminkin huomaa kuin tässä niin kuin kesällä tai kuivalla tiellä. Että en tiedä, vähän niin kuin meinaa olla tässäkin, että vähän puskeja luistaa. Ei, 29,2 mailia. Lähellä rupee olemaan meidän goali. Se on varmaan seuraava piha. Jos tuota navigaattoria ymmärrän oikein, niin 6, jonkun mailin päästä kääntää oikealle. You discovered Glennallen. Vittu, täällähän on poliisia. Ajoin mä muuten poliisin perään. Oliko se tommonen auto, minkä perään mä ajoin? Tommosen trooperin. Jäpät on lähtenyt kahville ja jättänyt tuota ne vilikut katolle. Noni, mee jo. Nää kyllä ajaa aivan uskomattoman hitaasti nää tyypit. Se voisi tietysti tästä kattoa niin kuin sillä järkeellä tämän homman, että jos me lähdetään takaisin sinne meidän hommahan, niin kämpille päin, niin sitä voisi katsoa, että tässä voisi ehkä olla semmonen joku niin kuin mahdollisuus, että voisi viedä takaisin päin jotain kamaa. Okei, täällähän on poliisia vittu joka nurkalla. Mikä tätä kylää vaivaa? Täällä tapahtuu varmaan paljon rikollisuuksia. Okei, viedäänkö me tänne Ikealle tätä tavaraa? Saanko mä ajaa tän tähän? Vai pitääks mun peruuttaa tämä tähän? Parking precision. Mitä varmaan muuten peruuttais tähän? Hyvä, mä saisin sen sillä fiksusti nyt siihen peruutettua. Varmaan heitän sen tästä nokan tohon suuntaan ja sitten vaan lähden rauhallisesti sitä peruuttelemaan. Se on kyllä hyvä, että sitä keltaista aluetta ei näy niinku näistä peileistä. Ei vittu, sitä ei muuten näy oikeastikaan. Vai näkyykö se tuolla? Nyt mä en oo muuten ihan varma. Koska onhan tää nyt ihan persevaikea peruuttaa, jos ei ainakaan mä en näe kyllä tosta, että sitä keltaista aluetta olisi missään. Okei. Okay. Mun täytyy nyt käydä kattoos tuolta. Joo, voi sanoa, että on aika perseestä yrittää peruuttaa tämä.
No, tietysti onneksi meillä on tällainen kameramahdollisuus. Me voidaan tietysti tällä yrittää niin katsoa, että mihinkä sitä peruutellaan, koska muutenhan sitä nyt ei saa niin kuin mihinkään. Tää ottaa vähän niinku noin. No, peruutus Pro TV. Joo, tuota shoppia se nyt lykkää mulle koko aika tuosta tarjoille. Laita vaan se vaihdetta. Ei herra jumala nyt sinne käännä sitä. Okei. Joo. Ei. On niin helvetin hitaasti kääntyvät noi renkaat, että okei. Mut joo, aika mahtavaa yrittää peruuttaa tuosta tonne niinku, kun ei helvetti voi saada millään peruutettua tuota vehjettä, kun et sä näe niinku sisäkuvakulmassa tavallaan sen noita paikkoja. Okei, se on nyt siitä laitettu noin. Sitten otetaan noin letkut pois. Saamme laitettua kokeilin pituutta. Saanko mä sen tuonne punaiseen? En. Saan sen vai tuonne vihreäseen? Mä en voi kämmätä tämän kanssa niin sanotusti. Sitten letkujen kanssa ei vaan voi kädettää. Okei. Sitten meidän pitäisi saada vielä tää. Mitä tää nyt tekee? Step down. No niin. Ja sitten sieltä unlock. Noin. Ja pitikös mun sitten käydä jollekin puhumassa vielä? Okei, kelle mä käyn vaan puhumassa? Toi on nyt tossa. Onks täällä jossain joku office tai joku semmonen, vai onks pitäis mun tuolla kaupan puolella käydä myhäjämässä jollekin? No tuolla on ainakin joku seisoo tuolla jossain, mutta mun täytyy päästä sinne esiksi sisälle. Onks toi nyt sitten? Tää on se sama tyyppi. Vittu, miksi et sä ite tuonut tätä? Okei. Okay. It's time to visit your HQ. It's marked on the map. Once there, you can spend money, buy facilities and buy drugs. Nice. En mä tarvitse oikeastaan mitään. Mä en tarvitse oikeastaan yhtään mitään. Joo. Mä koitan katsoa, että pystynkö mä niin kuin. Mistä tätä pääsee pihalle tätä kioskesta? Mä koitan, jos mä. Ei! Tää on jotenkin ärsyttävässä kohdassa kyllä tämä. Joo, laitetaanko se konepelti nyt vaan kiinni? Niin tuolta. Joo. Siitä sinne. Kun yrität niinku nopeasti mennä tuonne hyttiin, niin sit se aina menee noin. Katsotaanpas tätä CP-radiolta. Tow truck to a workshop. Mä en varmaankaan pysty sinne niinku menee sillä lailla. Missä helvetissä mä olen?
Onks toi mun HQ? On. Okei. Okei. Mä en pysty sinne menemään niin kuin millään muulla muuta kuin ajamalla. Sinne ei ole olemassa mitään pikamatkustusta ja sitten se, että mä epäilen, että sekään se ei toimi se, että jos mä pistän sitä, että tow truck to workshop, vaan mä uskon, että se menee johonkin tänne paikalliselle workshopille tänne. Esimerkiksi tänne, olisiko joku tuo National Park Reserved, Scenic View, Bump Station. Mutta täältähän me saadaan niinku periaatteessa varmaankin joku keikka tonne vähän tonne enemmän tonne kämpille päin, niin sitä voi taas huomenna miettiä siitä, mutta nyt on kuitenkin semmonen, jos joku tätä katsoo esimerkiksi, että otetaan toinen pois. Joo. Mä en oikein tiedä, kuinka tää niinku menee. Tää on taas niinku näyttää aivan ihmeellisesti tän koko homman. Entäs tuo? Miksi se näyttää nyt sen tänne? Jotenkaan niinku toi ei niinku tunnu toimivan toi homma. Okei. Okay. Sitten mä poistan. Ei vittu. Miten mä saan poistettua niinku tämän täältä, koska se show available jobs. No niin. Jos mä otan esimerkiksi tuon. Ei. Otan toi. Mihinkä toi menee? No toi menis tonne lähelle. Me voitais periaatteessa ajaa toi. Mutta niinku ei saatana mä. Tää on pelottavaa, koska tää tekee näin. Shit. Add waypoint Zetasta. Niin. Se pystyy niinku laittamaan noita waypointteja. Ja nyt jos mä valitsen toisen, tää on huvittava, nyt mä oon ottanut ton reitin tohon, niin mä valitsen toisen, niin se tekee vain jonkin tuonne waypointin. Miksi se tekee jonkin tonne waypointin? Eihän tuolla oo mitään. Oh my god. Mut joo, meikäläni kiittää ja koittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa tämän, ja mä pistän tästä nyt pillipakettiin. Eikö siihen valot päälle? Nyt ainakin jäi valot päälle. Ja nyt kun mä laitan ne täältä pois, niin ne ei oo oikeesti päällä. Eikö se eilenkin ollut niin? Ei. Okei. Okay. Näin. Mutta huomiseen. Moi moi. La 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 la